Näiden piskuisten ja äärimmäisten tehokkaiden crosskartautojen kanssa ollaan nyt Kemorassa. Kestomestari Reunasella olisi mahdollisuus ehkä varmistaa mestaruus jo täällä. Miten käy? Hyppää kyytiin. No niin, vuorossa siis kauden ainoa kisa, joka ajetaan vain ja ainoastaan asfaltilla. 29 autoa oli Kemoran sunnuntaihin ilmoittautunut, mutta ihan kaikkia ei tuosta määrästä viivalle asti saatu. Aiemmin lauantaina ajettu rallikrossin SM-osakilpailu Jalasjärvellä verotti muutaman 125-luokan kuljettajan, mutta kaikesta huolimatta ajettiin upea sunnuntai. Aamuharjoitusten aikana ja niiden jälkeen olosuhteet mietityttävät kuljettajia. Extreme-luokan pisteissä kolme kärkikuskia Kemoraan tultaessa olivat Toni Reunanen, Frasse Alm ja Alexander Sengelia. Periaatteessa Reunasella oli saumat varmistaa mestaruus jo Kemorassa, mutta se olisi vaatinut paljon. Tässä Reunasen mietteet ennen päivän rutistusta. Toni Reunanen, Kemoran asfalttipäivä on edessä ja pisteissä kärkipaikka. Mitkäs fiilikset? Ihan hyvät fiilikset. Nyt on se kisa, mistä ei tule pisteitä, mutta ei se mitään. Okei, niin kuin yksi pudotetaan pois, niin sä meinat, että se on tää. Kolmesta voitosta on paha tiputtaa enää poiskaan, se on ihan sama mitä. Nyt voi ajaa riskillä voitosta. Niin, tuossa aamuharjoituksissa kaikki, ketkä siellä radalla kävi, niin sanoi, että liukasta on. Mikä siinä on syynä, että on liukasta? Paha sanoa, onkohan se eilinen joko jokkiskilpailu tai sitten se on se vesisade eilinen. Tai paha sanoa, tosi liukas. Niin, sulla olisi mahdollisuus varmistaa kauden mestaruus jo täällä. Mitä se vaatii? Se vaatii kyllä semmoisen niin sanotun melkoisen sekametelisopan, että se pystyy tekemään, mutta keskittyy siihen, että voittaa itse, ettei kukaan saa 25 ainakaan. Katsotaan sitten maalis, mitkä niiden muiden sijoitukset. Frasse Alm pitää lainausmerkeissä poikia pilkkanaan ja menee harmaan panterin innolla sitä kuuluisaa pilven laitaa, kisassa kuin kisassa. Tämä on johtanut siihen, että Alm keikkuu tiimikaveri Reunasen jälkeen pisteissä kakkosena. Frasse Alm, Kemoran asfalttipäivä edessä ja pisteissä kakkospaikka. Milläs miettii? En mä tiedä, aamu varmappi tässä kun oli, niin nämä ukot vetää aika kovaa ja aikaerot on todella pieniä. Et siis, ei todella vaikea sanoa mitään, että sieltä tulee olemaan varmaan yllätyksiä tänään paljon. Niin, tuossa kaikki sanoo, että siellä on liukasta, sä oot samaa mieltä, että siellä on liukasta. Niin jos tämmöisenä jatkuu, että se rata ei yhtään siitä puhdistu ja muuta, niin tarkkana pitää olla. Niin, malttia mutkissa ja ei lämmitä pyörää liikaa ja sitten käyttää koko rataa hyväkseen. Ja niin kuin, itse mä oon tykännyt Kemorasta aina, tää on mun lempiratoja. Että tietysti silloin ajetaan iso rata koppiautolla, mutta en mä tiedä, vaikea sanoa. Että maltti varmaan on niin kuin kaikissa kilpailuissa, niin turha riehuminen kostautuu monesti. Pari sanaa tuosta lisälenkistä. Tuossa kun harjoituksia katseltiin, niin ehkä vähän niin kuin katsojan silmään näyttää jopa, että tuon lisälenkin ajaminen on vähän nopeampi kuin kiertää tuota pitkää rataa. Siinä mä oon vasta samaa mieltä, että niin itse asiassa aika on jonkun kymmenyksen ehkä nopeampi. Et siinä ei tule sellaista, tiedätkö, taktiikkajuttua, jos halutaan lähteä ajaa ja mietitään, koska mennään lenkille, niin ei tule oikeastaan sitä eroa. Et täällä pitää ajaa kaasu pois koko ajan. Mikä? Niin, Sengelia on sun takana kolmantena pisteessä. Millä sä säilytät kakkospaika? Oh wow, en mä tiedä. Hyvä. Säkä yrkkää kauheasti ja onnistunut kilpailu ja ei siinä ole vaihtoehtoja. Että yritetään ajaa kovempaa kuin Reunanen, niin sillä mä säilytän Schengelin ja takana. Se on totta, kiitos. Kiitos. Piste kolmosena on nuori mies rajan takaa, Alexander Sengelia. Kesäkausi on ollut ehkä hieman vaisu, alkaako nyt kyyti löytyä? Good morning, Alexander Sengelia. Kemoras day is ahead, so what's the key today for the win? Huomenta. I don't know what's the key for the winning, but I just need more luck for that race. All the other guys told that there is very slippery. How you feel about the track? Well, I agree with them totally. It's really slippery because this is totally asphalt track and cross cars are more like rally cross cars. So sometimes it's going to slide too much. So you are third on the points before this race.
how you feel today, go up at the points or? I hope I will overtake Frasse and then I will be second. Okay, we will see. Thank you. Niin, ja kun kilpaurheilusta on kysymys, on oleellista, että jokainen vastustaja on vihollinen. Vai onko? Ainakaan crosskart-porukka ei turhia kyräile lähtöjen ulkopuolella. Tästä osoituksena Kouvola Circuit-tiimin tarjoamat kakkukahvit. Ja siis kyllä, kakkukahvit koko porukalle. Tiimin Big Boss Sami Halonen ei tehnyt asiasta numeroa, totesi vain, että on aika juoda Samin päivä kahvi. Ja kyllä, kakku ja kahvi olivat erinomaista, kiitos. Alkuerien myötä laitetaan ajot asfaltilla käyntiin. Pikkukuskit raapivat menemään nuoruuden innolla, kaikki ajoivat upeasti ja totta kai kovaa. Yksi miniluokan kuljettajista on Peppi Keskikorsu. Selvitelläänpä hieman monesta muusta moottoriurheilulajista tutun sukunimen omaavan kuskin taustalla. Keskikorsun Pekka, terve. Nyt ollaan Kemorassa ja tuossa takana on tyttäresi Pepin crosskart. Ennen kuin mennään siihen, niin kerro vähän omaa kilpailutaustaa. No joo, mä oon tässä nyt koko vuosituhannen kierrellyt kisoja, joka vuosi jonkun verran. Ja joka miesluokalla aloitettiin ja sitten on sprinttiä ja rallia ja rallikrossia tullut ajettua. Niin, puhutaan vähän tuosta Pepistä. Nuori neiti ja on kovin innostunut moottoriurheilusta ja täryyttää menemään tuolla pienellä crosskartilla, niin onks hän ihan itse sanonut, että iskä hei, että nyt hommaat mulle auton? Joo, se on oikeastaan varmaan silloin kun kierrettiin rossikisoja, ne tuli mukaan nämä 125-set. Ja taisi olla, en muista edes kuinka vanha oli silloin, mutta ei montaa vuotta, niin ilmoitus tuli, että heti kun hän pääsee ajaan, niin tuommoinen auto täytyy saada. Ja nyt sitten tälle vuotta, kun tuli nämä pienet luokat mukaan, niin sehän oli heti, että nyt se pitää saada. Onko hän kuinka innostunut harjoittelemaan noin niin kuin kisojen välillä, niin pyytääkö usein, että iskä voitaisiko tänään mennä ajamaan tai harjoittele? No joo, kyllähän sitä aika useasti käyvää, se tahtoo olla vaan, että kun sinne lähdetään, niin sitten ei tahdo saada pois sieltä ratalta. No mutta se on tavallaan hyvä ominaisuus, kun ehkä monta kertaa nykynuorilla on vähän sitä vaivaa, että ne ei oikein meinaisi jaksaa lähteä, että ne olisi mieluummin vaikka kännykällä, mutta teillä ei ole sitä ongelmaa. Ei ole sitä ongelmaa, että se oli silloin me joulukuussa haettiin tuo auto Ruotsista ja se varmaan olisiko ollut joskus helmikuussa me saatiin se niinku tuohon miniluokkaan tehtyä. Moottorin vaihdettua ja muuta, niin se kahden ensimmäisen päivän aikana, kun saatiin liikkuun tuon, niin vähän yli 100 kierrosta kiersi siellä meidän reiniratalla. Kiitoksia ja tsemppiä tähän Kemoran päivään. Kiitos. Niin, tuossa iskä kertoi äsken, että sä oot oikein innokas harjoittelija, niin pitääkö se paikkansa? Joo. Ja kumpi on kivempaa, ajaa kilpaa vai harjoitella? Ajaa kilpaa. No, mites tänään ajetaan? Se, että ajaa koko kierroksen kaasupohjassa, ettei ollenkaan löysää. No voiko silleen edes ajaa koko kierrosta? No kyllä mä harjoituksissa ajan koko kierroksen kaasupohjassa, koska se on tuttu rata. No mutta entäs nyt sit kilpailus? No kun on paljon outoja ratoja, niin ei vielä uskalla. Okei. 85 luokan alkuerissä mentiin nuoren nopean Miko Vähälummukan tahtiin. Miko myrkytti menevään sen verran raikkaasti, että mikäli kyyti pysyisi koko päivän samana, tietäisi se hyvää finaalia ajatellen. 125-kuutioisissa nopein nuori oli Jimi Kalliomäki. Kalliomäki ei ole kuitenkaan ilmoittautunut sarjaan, joten pistesaldo ei kartu. Palkintokaappi toki täyttyy. Extreme-luokassa kaksi urhoa tuuttasi puhtaalla kolmen erän voitolla A-finaaliin. Nämä kaksi olivat Frasse Alm ja Jami Kalliomäki. Ehkä yllättäen Toni Reunanen ei ajanut ihan puhdasta kolmen alkuerän sarjaa, ja se saattoi johtua siitä, että auto ei ollut kahdessa ensimmäisessä alkuerässä ihan tähden mieleen. Kolmanteen erään tehdyt muutokset olivat onnistuneita, ja tuttu murskavauhti alkoi löytyä. Muutama muukin kuljettaja on saanut kauden mittaan vauhdin kohdalleen. Yksi heistä on Reima Tuuva. Eka treenit on ajettu. Milläs mielin oot päivää lähdössä? No, vähän oli liukkaa olosta ja yli ohjaa, et en tiedä mitähän seuraavaksi pääsi keksimään. Niin, kerro vähän sun kilpailuhistoriaa. Minkälainen se on ennen crosskartteja? En oo kilpaa ajanut mitään.
kaiken näköistä kelkkaa ja moottoripyörää ja vesijettiä ja kaikkea vähän rallikrossia autoja omaksi huvikseen ajanut ja siinä ne sitten onkin. Ja sitten minäs vuonna sä innostuit tästä hommasta? Olisiko ollut 13 muistaakseni. Niin, sulla on muutama vuosi jo näiden kanssa takana ja nyt on alkanut vähän kulkemaankin, nimittäin tuolla Kouvolan Netsissä, niin sä lähdit A-finaaliin kolmas laatalta ja sillä lailla, niin kyyti on löytynyt. No joo, sieltä sitten vähän tuuriakin kävi ja sitten oli sitä huonompaa tuuria sitten siinä A-finaalissa, että tuli kolaroitua vähän. Niin, mutta kuitenkin tuuriakin tarvitaan ja ei se nyt ihan ajamatta mene siihen kolmosruutuun. No joo, täytyy siihen vähän yrittääkin, mutta hyvä niin, että joskus sattuu. Niin, mites tää kausi muuten, kun summaat vähän aikaisempia kisoja tänä vuonna, niin minkälaiset fiilikset on niistä? Vähän on ollut huono vuosi, teknistä ongelmaa ja vähän jotain omia virheitä siellä. Mutta hyvä. Tälleen niin kuin loppuun kohti paranee vähän. Valitettavasti tekniikkamurheet jättivät Tuuvan finaaleista ulos. Alkueristä suoraan A-finaaliin Almin, Kalliomäen ja Reunasen lisäksi menivät veli-Matti Koskinen, Aleksander Sengeli ja Joni Leskinen sekä Jari Rajala. Extreme SM:n B-finaali käyntiin seuraavaksi ja sieltä viivalta löytyy seuraavia nimiä. Joni Puolitaival, Harri Laaksonen, Marika Lehtimäki ja Juha Mäensivu. Näin ollaan liikkeellä ja Puolitaivalhan sinne kärkeen sukeltaa oranssilla autollaan. Siihen perään tulee Harri Laaksonen ja saman tien Marika Lehtimäki menee Harri Laaksosesta ohi. Juha Mäensivu yrittää myöskin tehdä nousua nelospaikalta sijalle 3, mutta ei tainnut ihan Mäensivun homma onnistua vielä, eikä onnistunut. Puolitaival sen sijaan kärjessä lähtee survomaan karkuun. A-finaalipaikkaa tavoittelee, eli 2 nopeinta tästä B-finaalista A-finaali nousee. Ja tällä hetkellä näyttää Puolitaival olevan sellaisessa vauhdissa, että mikäli tuo vauhti riittää, kestää koko B-finaalin ajan, niin eipä siinä Puolitaipaleella ongelmia ole A-finaaliin nousta, mutta kuka sinne tulee toiseksi? 5 kierrosta mennään ja tällä hetkellä Harri Laaksonen, ei kyllä, se on Marika Lehtimäki, joka on kakkospaikalla, aivan loistavasti ajaa muuten nuori neiti Lehtimäki. Kauden edetessä on Lehtimäen vauhti parantunut koko aika, hän on sarjan ainoa naiskilpailija siis näissä tässä isommassa Extreme S-luokassa. Juha Mäensivu nostaa itsensä kakkoseksi, mutta katsokaa, Lehtimäki kuittaa heti takaisin. Eipä juurikaan Mäensivun ohitusyritystä kumartele, vaan nappaa heti kakkospaikan itselleen takaisin. Loistava ajaa kyllä Marika Lehtimäki. Ei voi mitään muuta kuin tätä olematonta lätsää nostaa Marikalle. Juha Mäensivu tulee tekemään lisälenkkinsä alta pois. Ja nousee, ei nouse mihinkään, jää edelleen neljänneksi. Harri Laaksonen nousee kolmanneksi tässä vaiheessa. Joni Puolitaival menee kärjessä. Hänen vauhtia ei ole kyllä näillä kolmella muulla mitään asiaa. Marika Lehtimäki edelleen kakkospaikalla. Loistavaa ajaa kyllä Lehtimäki. Ja toivotaan, että kyyti riittää A-finaaliin asti. Joni Puolitaival sinne on näin ollen menossa ja jos tekniikkamurheet eivät iske, niin muilla ei ole tämän B-finaalin voittoon oikeastaan mitään asiaa. Marika Lehtimäki tulee ajamaan oman lisälenkkinsä alta pois. Riittääkö sitä myötä sitten vielä kyyti kakkospaikkaa asti? Harri Laaksonen tulee pääsuoraan ja katsotaan. Eipä pysty Lehtimäki kakkospaikkaa pitämään, vaan Harri Laaksonen nousee kakkoseksi. Juha Mäensivu heti siihen Lehtimäen takaluukkuun kiinni kurkkimaan, että täältä tultaisiin ja näin tullaankin. Lehtimäki tekee ihan pienen virheen ja Mäensivu nousee kolmospaikalle. No sinänsä A-finaalia ajatellen, sillä nyt ei ole juurikaan mitään väliä, onko sitten kolmas vai neljäs. A-finaaliin vain siis 2 nopeinta, eli tässä ajava
Joni Puolitaival ja tällä hetkellä kakkospaikalla on Harri Laaksonen. Mäensivu ja Lehtimäki ajaa edelleen kilpaa paikasta 3 ja 4. Joni Puolitaival ajaa oman lisälenkkinsä alta pois. Toiseksi viimeisellä kierroksella sitten Laaksonen, Mäensivu ja Lehtimäki. Siinä on B-finaalijärjestys, kun vielä kierros on matkaa ruutulipulle. Joni Puolitaival on ollut kyllä murskaava tässä B-finaalissa ja jos moinen vauhti sitten jatkuu A-finaalissa, niin siellä voi muille tulla pian kiire. No, kiirettä siellä varmaan pidetään joka tapauksessa, ajaa Puolitaival kovaa tai ei. Harri Laaksonen, Juha Mäensivu ja Marika Lehtimäki siinä viimeisen kierroksen järjestystä, kun Joni Puolitaival vetää B-finaalia kohti ruutulippua. Ja jos nyt ei enää mitään ihmeellistä satu, niin kyllä siltä näyttää, että Harri Laaksonen itsensä A-finaaliin nostaa. Näin tulee Puolitaival maaliin, B-finaalin voittajana. Harri Laaksonen vihreällä autollaan siitä nostaa itsensä myöskin A-finaali, sitten Juha Mäensivu ja Marika Lehtimäki. Tästä B-finaalista siis A-finaaliin Joni Puolitaival ja Harri Laaksonen. Miniluokka ja A-finaali heillä vuorossa. Ja siitä lähdetään liikkeelle. 6 kilpailijaa on tässä miniluokassa A-finaalia ajamassa. Sieltä löytyy Perämäki Sisters, eli Minea ja Tinka Perämäki, Peppi Keskikorsu, Max Mikkonen, Kasperi Ahonen ja Lauri Halonen. Jokainen näistä nuorista tai jopa pienistä tietää, että miten tuolla radalla toimitaan ja miten ei. Ja kuten sanoin, että tässä ei oikein kilpailla, niin tuossa juuri äsken kuvassa vilahti, kun siellä vähän tönittiin jo toinen toistaa, että hus hus pois tieltä, täältä tullaan. Jokainen saa yhtä ison pistemäärän ja yhtä ison palkinnon maalissa, kun tämä 5 kierroksen A-finaali näiden nuorten osalta saadaan ajettua. Ja koko letka, 6 kilpailijaa maaliin asti ajoi, se on loistavaa. Ja me siirrymme seuraavaksi luokan 85 kuutiota A-finaaliin. 5 sekunnin taulu ylhäällä ja 8-5 viivalla. Miko Vähälumukka A-finaalipaalulla, sitten Jarno Leskinen, Ilari Sääskilahti ja Aleksi Kiikala. Siitä lähdetään liikkeelle ja koko päivän loistavassa vauhdissa ollut Miko Vähälumukka menee ensimmäiseen oikeaan kärkipaikalla. Ilari Sääskilahti nappaa kakkospaikan ja Jarno Leskinen 3. Aleksi Kiikala tässä vaiheessa letkan 4. Ja tässä näkyy tämä soraosuus, jonka nämä pienemmät luokat ajavat. Isommat autot tulevat tuolta sitten oikein isoa kovaa asfalttia pitkin. Heillä ei soraa tällä radalla ole ollenkaan, mutta pienemmät luokat tuon pienen soramutkan käyvät tuolla tekemässä. Keilatkin saavat kyytiä, kun Leskinen koittaa parempaa linjaa hakea. Ei auta, ei meinaa mikään auttaa. Kyllä nyt on vähän Lumukalla semmoinen vauhti päällä, että ei oikein löydy eväitä Sääskilahdelta eikä Leskiseltä eikä Kiikalalta haastaa vähän Lumukkaa. Tuossa sora syheröllä pääsee aina Sääskilahti ja Leskinen tuohon Vähälumukan kantaa, mutta sitten kun asfaltti alkaa, niin Lumukka saa semmoisen maitin päälle, että eipä siinä ole muilla sanan sijaa. Aleksi Kiikala ajaa omaa kisansa täällä 4. Miko Vähälumukka 1. Ilari Sääskilahti 2, Jarno Leskinen 3 ja Aleksi Kiikala 4. Ja näin tullaan ruutulipulle Miko Vähälumukan viedessä tämän A-finaalin. Ilari Sääskilahti on 2. ja Jarno Leskinen 3. Aleksi Kiikala A-finaalin 4. 102-5 vuorossa ja 5 sekunnin taulu ylös. Jimi Kalliomäki, Atte Kari ja Konsta Saarinen. Harmillisesti tuolla edellispäivän lauantai Jalasjärven rallikrossin osakilpailussa muutama kilpailija joutui sitten jäämään täältä Kemorasta pois.
Se ei vähennä yhtään kilpailua, nimittäin Atte Kari nappaa itselleen kärkipaikan. Kun ensimmäistä kierrosta mennään, Jimi Kalliomäki kakkospaikalle ja Konsta Saarinen jätetään tässä vaiheessa kolmanneksi. Konsta Saarinenhan oikeastaan hallitsi, oli tämän luokan valtias koko alkukauden, mutta nyt on jotain. Konstalla sitten liekö teknisiä murheita vai mitä, mutta ihan ei ole. Konstan vauhti ehkä sellaista kuin alkukaudella on nähty. Sen sijaan Atte Karin vauhti on sitten sellaista kuin koko alkukauden olisi pitänyt olla. Jimi Kalliomäki tulee tästä lisälenkille ja katsokaa Kalliomäen suoritusta. Aivan jäätävä huima lisälenkki ja sieltä Kalliomäki sukeltaa lisälenkiltä ulos ja Atte Kari on täysin aseeton. Ei voi mitään, kyllä Jimi Kalliomäki tekee tuossa niin huiman suorituksen lisälenkin myötä, että siinä ei ole kyllä kellään nokan koputtamista, nimittäin tuon hienommin tuota lisälenkkiä tuskin voi ajaa. No, Kalliomäki on myöskin vauhti perheestä, eli isoveli Jami on ajanut rallycrossia ja ties vaikka mitä, ajaa nyt sitten Extreme SM-luokkaa crosskartteja ja myöskin V1600-autolla täälläkin kansallisen rallycross-kilpailun puitteissa Honda Civicillä, joten se on koko perheen yhteinen touhu tämä motorsportti myöskin Kalliomäillä. Tässä tulee Atte Kari kolmospaikalla, Konsta Saarinen siis kolmantena ja Atte Kari menee tässä kakkospaikalla. Tuo Kalliomäen crosskart menee enemmän kolmella pyörällä kuin neljällä pyörällä tuota rataa ympäri, niin mutkissa aina tuo sisäpuolen takapyörä nousee reippaasti ylös ja se on näyttävää menoa, ottaa takatassua, 125 crosskartti oikein reippaasti tuolla radan takaosalla, kun Kalliomäki taittelee kiireen. Jimilläkään enää oikeastaan mihinkään ole, sen verran on eroja päässyt syntymään näiden kolmen A-finaalimiehen välille, mutta sehän on hauskaa, kun saa laskea menemään oikein sydämensä kyllyydestä, niin mitä sitä turhaa himmailemaan. Atte Kari loistavasti tätä A-finaalia kakkospaikalla ja Konsta Saarinen tässä sijalla kolme. Jimi Kalliomäen vauhti ei pysty vastaamaan näistä kahdesta herrasta kumpikaan. Sen verran on murskaavaa Jimin kyyti. Ei voi kukaan mitään, ainoastaan tekniikkamurhe tai oma hölmöily olisi sitten sellainen, mikä Kalliomäeltä tämä A-finaalin voiton vie. No, sen verran on fiksu nuori mies Jimikin, että omaa virhettä hän tuskin tekee, että ainoaksi mahdolliseksi murheeksi saattaisi jäädä sitten tuo tekniikkamurhe, mutta toivotaan, että sellaista ei kenenkään osalta nähdä. Näin heilu ruutulippu 125 A-finaalin päättymisen merkiksi Jimi Kalliomäki ykkösenä, Atte Kari toinen ja Konsta Saarinen kolmas. Extreme SM-luokka, sitten päivän viimeinen A-finaali viivalle. Paalupaikalle vihreällä autolla Frasse Alm. Kakkosruutu Jami Kalliomäki, sitten kestomestari Toni Reunanen. Sitten sieltä löytyy myöskin Veli-Matti Koskinen, Alexander Sengeli ja Joni Leskinen, Jari Rajala, Joni Puolitaival ja Harri Laaksonen. Valot sammuu siitä. Frasse Alm ottaa jäätävän loistavan lähdön, syöksyy ensimmäiseen mutkaan kärkeen ja katsokaa Toni Reunasta. Kiertää sieltä ulkoa, tulee Almin rinnalle ulkokautta ja niin vain Reuhanen menee kärkipaikalle. Ei voi Frasse Alm siinä mitään. Jami Kalliomäki tippuu tässä vaiheessa kolmanneksi ja muu letka siellä perässä käy omaa kovaa kilpailua sitten tämän A-finaalin sijoituksista. Toni Reunanen ottaa heti oman paikkansa, tai jos sitä nyt Reunasen paikaksi voi sanoa tuota kärkipaikkaa, kyllä sitä ehkä voi, sen verran monta voittoa mies on tälläkin kaudella crosskarteissa ottanut. Ja jos vaivasi vähän alkuerissä Toni Reunasta pieni alakuloisuus, niin nyt siitä ei ole tietoakaan. Mies ampuu heti kärkeen ja repäisee siihen jo muutaman auton mitan eron.
Aiemmin tällä kaudella käytetyt drone-kopterit, eli nuo kuvauskopterit, eivät täällä Kemorassa päässeet valitettavasti ilmaan ollenkaan, koska Kemoran sää oli sen verran tuulinen, että dronet olisivat lennelleet sitten jo ehkä Pohjois-Suomen läänin puolelle, jos ne olisi ilmaa nostettu. No, me mennään ilman droneja. Sen sijaan 9 kivikovaa crosskart-kuljettajaa tässä A-finaalissa parhailla ajaa, ja yksi heistä, Toni Reunanen, kärki paikalla. Sitten Frasse Alm ja Jami Kalliomäki käyvät jäätävää kamppailuosioista 2 ja 3. Jari Rajala vilahtaa kuvissa. Rajala tulee muuten tässä lisälenkille, ja noin 100 kilometriä tunnissa on Rajalalla liikaa vauhtia tuonne lisälenkille sisään mentäessä, ja siinä sitten pieniä virheitä pääsee syntymään. Jami Kalliomäki on aivan tuossa Frasse Almin taka-akselissa kiinni ja etsii puolelta jos toiselta ohituspaikkaa. Reunasella ei ole ongelmia takaa tulevien kanssa eikä kyllä edellä menevienkään kanssa. Mies on yksinäisessä ylhäisyydessä kärkipaikalla ja Kalliomäki pyörii siellä Frasse auton takana, hakee paikkaa ulkoa sisältä alta ja päältä, mutta ei vaan meinaa mistään löytyä ohituspaikkaa. Hyvin pitää Frasse siinä kakkospaikkaa hallussaan. Ja nyt tulee Jami Kalliomäki lisälenkille ja katsokaapas tätä. Äärimmäisen tarkka lisälenkki Kalliomäeltä alta pois ja näin sukeltaa. Juu, eipä riitäkään. Meinasin jo sanoa ja iloita, että näin menee Kalliomäki kakkospaikalle. Eipä mennytkään. Kyllä Frasse vielä kakkospaikan itsellään pitää. Se on pari kertaa nähty viikonlopun aikana, että tuo lisälenkin kiertäminen, kun se oikein osuu askelmerkit kohdalleen, niin siinä ehkä sijan pääsee voittamaan, mutta nyt osui Almin askelmerkit sen verran kohdalleen tuota pitkää rataa mentäessä, että Kalliomäki ei kakkospaikkaa päässyt vielä itselleen nappaamaan. Sijat 4, 5, 6, 7, 8 ja 9 ovat myöskin siellä kovan kamppailualla. Nyt on Alm lisälenkillä ja katsokaapas, siinä Alm tekee pienen virheen. Reunanen kiertää myöskin lisälenkin tässä vaiheessa. Alm tekee pikku virheen ja Jami Kalliomäki pitkää lenkkiä kiertäessään nappaa kakkospaikan haltuun ja Alm tippuu tässä vaiheessa 3. Jos ei kärkipaikasta Reunasen kanssa kukaan aja kilpaa, niin kakkos, kolmos ja muut sijat ovat sitten olleet kyllä kovan kilvan ajon alla tänäänkin Kemoran osakilpailussa. Ja Toni Reunanen, niin kuin sanoi, niin aamupäivällä vähän vaisu, iltapäivällä enemmänkin raisu. Joni Leskinen mielestäni siinä nelospaikalla tällä hetkellä ja Veli-Matti Koskinen 5. Näin tulee Toni Reunanen maaliin, voittaa A-finaali, sitten Jami Kalliomäki, Frasse on 3. Joni Leskinen 4., Veli-Matti Koskinen 5., Jari Rajala 6., Joni Puolitaival 7., Aleksander Sengeli ja yllättävästi vasta 8. ja A-finaali 9. loistavan vauhdin löytänyt Harri Laaksonen. Näin on Kemoran finaalilähdöt ajettu ja seuraavaksi siirrytään kuuntelemaan lämpimäisiä A-finaalin jälkeen. Frassen takana siinä vajaa puolikierrosta ja sitten ihan röyhkeästi ohi. En mä tiedä, onko se puolikierrosta, yhden mutka. No pari mutka. Yhden mutka. Mut sen jälkeen sait hallita siinä Frasse ja Jamia jo kovaa kisaa, niin sulla ei ollut mitään ongelmia? Joo, ei ollut. Nyt toi kolmanteen erään noi pienet muutokset niin auttoi jonkun verran tohon kyytiin. Mut mestaruus ei vielä varmistunut? Ei, se jäi nyt sit pisteellä varmistamatta. No mut on meillä sit Hyvinkäälläkin jotain jännitettävää. Joo, se todennäköisesti leipoo sillä, että mä pääsen finaaliin ja häviin mestaruuden. No katsotaan, onneksi olkoon. Kiitos. Jami Kalliomäki, A-finaalin toinen. Ootko tyytyväinen? No täytyy olla tyytyväinen. Toni pääsi lähdöstä hyvin piikkiin ja se pääsi karkuun, kun meidän joutuisi ajaa Frassen takaisin sit koko ajan. Niin se meni siitä se voitto, mutta hyvä näin. Niin, teillä oli aika kova taistelu. Missä kohtaa sä sit pääsit kuittaamaan viimeistä? Lisälenkiltä mä otin kierrosta ennen Frasseen lisälenkin, niin mä pääsin sillä lisälenkkitaktiikalla ohi. Frasse Alm, A-finaali 3. Mitkä fiilikset jäi siitä?
Liian hidas, ei kerkiä. No, mutta kaikki niin. Hyvä lähtö kuitenkin ja Reunasen ohitukselle et voinut mitään, mutta sitten Kalliomäen Jamin kanssa tiukkaa taistelua siinä, mutta et ihan pystynyt pitää takana. No kyllä Jami oli niinku ihol koko ajan, mutta se ei ole helppo ohittaa, pitää olla vaan niin paljon nopeampi. No mut kolmossia ei se huonoa. Ei huono, mä oon tyytyväinen. Näin on Kemoran kisapäivä takana. Pikkuhiljaa täällä alkaa varikko hiljenemään ja porukka suuntaa kotiin päin. Me kiitämme seurasta ja vielä on yksi kilpailu jäljellä Hyvinkäällä. Nähdään syyskuun lopussa siellä. Kiitos.